ensimmäinen muistikuva on oikeastaan Savotasta, kun mulla on tehty semmoinen apumaja tonne mettään, isä kaatoi puita. Mä oon ollut varmaan alle kouluikäinen. Se on ensimmäinen muistikuva, mitä on niin kuin pihkan tuoksusta. Olin metsurina muutamia vuosia ja sitten alueelle vähän niin kuin tuli tarvetta tällaiselle yrittämiselle. Ja sitten se vaan siitä lähti. Kävin sahauskurssin tuossa 88 talvella Palvaanjärvellä. Ensimmäinen saha tuli sitten keväällä 88. Työpäivähän on aika sellainen liukuva. Alkaa joskus mahdollisesti ennen 8 ja voi joskus jatkua hyvinkin pitkään, vaikka ilta 8 sitten, jos on tarpeen mukaan. Työhön kuuluu sahaminen ja höylääminen. Yritys jalostaa tukeista sahatavaraa ja jatkojalostaa sitten sahatavarasta myös paneeleita ja ulkoverhouslautoja ja sisäverhouslautoja. Voin sanoa, että mulla on ollut huippuhyvät asiakkaat. Tämähän on hyvin sosiaalinen ala. Tässä ollaan paljon ihmisten kanssa tekemisissä ja se on inspiroivaa. Mulla on semmoinen periaate tässä yrittämisessä, että pitää olla rehti. Tällä periaatteella jatketaan niin kauan kuin jaksetaan.